Mitä aiot tehdä tänään? Aion lukea postitontuunne tuomat toivelistat ja suunnitellaan ne. Kai ne valmistuu ennen jouluaattoa. En voi luoda mitään. Selvä, minä lähden toiseen paikkaan. Huomenta, miten joululilla sen suunnittelu sujuu? No kyllä se on hyvin sujunut. Mitä illalliseen kuuluu? Kaikkien tonttujen lempiruuat. Oletko varma, että pystyt siihen? No ei siitä ihan varma voi olla. No, yritä kuitenkin. Nuori, kirjoitamme ole tullut. Mitä? Katsotkikää sihteeri heti paikalle. Se on lomalla. No haa hänet. Miks? Se on lomalla. Mistä nyt pitäisi olla lomalla? Nyt haet hänet heti. Miks? No jos kirjeet eivät tule, niin sinun pitää hakea se nyt heti. Jaaha, selväsi. Kun et jaksa tehdä töitä. No kylläpä jaksan. Sihteeri! No, toivotaan, että onnistut. Minä lähden nyt seuraavaan paikkaan. Sihteeri, kirjoitamme tulle tulleet. Kyllä minä sen voidaan mennä muiden tonttujen luo. Muorikin on siellä. No siellä, missä on tontut, siellä myös muori. Jaa. Voinut vahtia. No, se söi puolet illallisesta. Oikeesti? Nyt taidat ehkä vähän liioitella. No, ei nyt ihan puolia, mutta suurimman osan. Mitä me nyt teemme? Tehkää nyt vaikka uutta. Herra jestas, kun ei mennyt ilman illallista voida jäädä. Ai niin kuin vaikka pullaa. Jes, minun lempiruokani. Niin juuri. Noin sitä pitää. No, kai minä sen sitten teen sitä. No niin, kato. Ensimmäinen tällainen ratkaistu. Sun pitää sanoa täällä, että mä voin auttaa. Ai. Ja Jemi sanoo kans, että minä voin auttaa. Minä voin auttaa sinua, kuule. Koska ei mulla muutakaan tekemistä kuin postityöjä. Jes, lempiruokani. No kai tän menettelee. Ole hiljaa ja syö!